Tervepä tuloa tämänkertaisen jakson pariin. Ollaan tässä vapaapäivän kunniaksi matkalla lentokentälle. Yllätys, yllätys, käydään lentämässä. Mutta mitä kaikkea meidän pitää ottaa huomioon ennen kuin me tuonne taivaalle päästään, eli niin sanottu lennon suunnittelu, niin käydään sitä läpi vähän tässä jaksossa. No niin kuin ilmailu aina, niin keli voi yllättää vähän estää tätä meidän ilmailua, mutta vietänpä parin tunnin breikki tässä, että aamulla näytti kaikki hyvältä, mutta nyt meni keli tukkoon. Ei auta kun oot. Ei riitä pätevyydet lähteä tuohon pilvikorkeuteen lentämään. Mutta syö hyviä eväitä ja odotellaan. No niin, yhtenä lennon suunnitteluosiona on tietenkin sitten käydä koneen päiväkirja läpi ja kaikki koneen paperit. Eli meillä on tietyt dokumentit aina mukana, mitä me tarvitaan lennolla mukana, ja näkyy tässä ruudussa kohta luetteloituna, mitä kaikkea mukana pitää olla. Samalla varmistan myös, että nämä kaikki on voimassa ennen kuin lähden tonne taivahalle tai lentämään. Ja se, minkä mä kans katson täältä sitten, ja mikä pitää nyt katsoa, niin tää matkapäiväkirja, eli ei ole mitään huomioita täällä näin, että tarvitsisi olla semmoista naista tietoa, että jos joku ei vaikka toimi, niin silloin se pitäisi kirjoittaa tänne kirjaan ja tietenkin tuonne meidän sähköiseen järjestelmään, mistä mä sitten ne käyn varmistamassa. Mutta mitä ei näe, katson sitten vielä, että paljonko meillä on seuraavaa huoltoa. Että tunnit on niin sanotusti voimissa, eli konehan pitää huoltaa tietyn tunnin määrän väliin. Niin ylite ei pystytä lentämään, se on huolehtiva just ajallaan tää kone. Ja tosiaan niin kuin äsken oli just harmitti, että ei päästä lentää kun keli menee tukkoon, mutta niin kuin taustalta kuuluu, niin armeijan poikia se ei tunnu haittaavan millään lailla, että ne lentää kelissä kuin kelissä. Mutta me nyt odotellaan pari tuntia tässä, että päästään taivaalle ja paperit näytti olevan kunnossa, niin mennään kohta tarkastaa koneen muuta ulkoisin osin ja katsoa, että se on lentokelpoinen. No niin, aloitetaan koneen ulkopuolinen tarkastus. Käydään vähän läpi tässä, että mitä proseduureja tässä pitää tehdä ennen kuin
päästään tuonne. Elikkä aloitellaan. Otetaan polttoainenäytteet. Elikkä aloitellaan. Otetaan vesipensanäytteet. Elikkä näillä katsotaan se, ettei polttoaineen seassa ole vettä. Elikkä siinä ei ole tiivistynyt vettä tai tankkauksen yhteydessä on vettä tullut. Ja aikaisemmassa vesikonejaksossahan nämä katsottiin Timo toimesta. Silloin hän esitteli hyvinkin perusteellisesti tämä, mutta joka koneesta ennen lentoa katsotaan, ettei polttoaineen seassa on vettä. Hyvin näyttäisi puhtaalta nyt tällä hetkellä tämä. Eli molemmista tankeista, siipitankeista ja sitten vielä täältä moottorin puolelta. Ja ei tuu vesihelmeen pohjalle, eli seuraavana olisi vuorossa sitten varmistaa paljonko täällä on polttoainetta. Tietenkin mittarithan sen näyttää, mutta itse ainakin varmistan sen täältä molemmista tankeista, että kuinka paljon meillä poltsikkaa täällä on. No sielläpä ei montaa kallonaa ole, eli tarkoittaa sitä, että me tankataan tää kone. Tässä välissä mä voin katsoa kaikki muut tarkastuskohteet koneesta ennen kuin lähdetään tuonne tankille. Laitetaan virrat päälle. Virrat päälle. Odotellaan, että siellä lähtee nuo sähköt päälle. Laipat alas. Katsotaan, että meillä valot toimii. Valo toimii. Majakka toimii. Kyllä, eli valot on katsottu. Landing light, majakka. Valot pois päältä ja virrat pois päältä. Eli aina on tämmönen tsekkilista, minkä mukaan tehdään, niin silloin ei mikään asia jää vahingossakaan katsomatta. Eli aloitetaan sitä ulkoinen tarkastus. Itse kierrän aina tiettyyn suuntaan tämän koneen. Se on ok. Siivet. Ja täältä katsotaan näistä ohjainsiivekkeistä. Sokat on kiinni. Liikkuvuus on normaali. Siellä on tosiaan tommoset lukitussokat, että ne kaikki on siellä niinku pitää. Laipat toimi tuossa, sen takia ne testataan, että ne toimii. Ja renkaassa on pintaa, jarrupaloja on. Täällä on kaikki ok. Se on kiinni. Antennit on paikallaan. Ehjät. Siirrytään peräsimeen kautta korkeusvakaajaa. Täällä katsotaan jälleen tää liikkuvuus. Ja täälläkin on lukkosokat paikallaan. Peräisin liikkuu vapaasti. Ja sitten vähän näitä kaikki on niinku pitää. Ja tosiaan näitä ohjaanpintoa liikuteltaessa ne pitää olla varovainen, ettei kovin rusikoin näitä tässä. Siellä on lukkomutterit on paikallaan ja sokat on paikallaan.
moottorivehkeissä, niin hyvä ne öljyt on sieltä katsoa. Ja varsinkin näissä vehkeissä, niin joka kerta ennen lentoa nää tulee kattoa. Sinne voisi pikkusen lisätä, se on vähän ehkä tuolla alakantissa. Lisätään sinne pikkusen öljyä. No niin. Itse asiassa pidäpä vielä hetken aikaa sitä ja anna mulle kohtas. Tosiaan aika olennainen osa tätä lentämistä on varmistaa, että meillä on polttoainetta. Tankataan nyt reilusti. Tankit täyttää, niin kuin näkyy, niin kelikin alkaa paranee. Toivoo taivaalle, että pääsemisestä vielä tässä lähitunteina on.